Ja vuokra-autokin saapui just sopivasti. Vlogilla mukana. Ja Ville. Lähteekö ohittaa? Melkein lähti. Ei oo, jätti painaa pari lötää tonne. Me päätettiin lähteä ajamaan tonne Kadikseen Malagasta tämmöstä maisemareittiä. Oliko se Rondan kaupunki? Kyllä. Kuvaako se edes läheltä? Ei. Hyvin näkyy. Näkyy varmasti. Tää on tämmönen niinku vuoristotie. Aika nätti. Kato moro. Kato, terve. Millainen paikka? Ihan nätti paikka, aika vaikea rata taitaa olla, mutta on kyllä hienoa, idyllistä. Vai mitä? Aika idyllistä Oi, on. Mihin astuit? Kato lätäkkää. Mitä Ville? Tosi yli. Ei se nyt ihan... No just sopivan verran, siellähän se on. Onks Eagle hommia? Tästä lähtee toinen. Tästä lähtee toinen. Joo. Par vitosella. Oho, flippas. Mihin se flippasi? Meni noin takaotti ihan lämät tonne aitaan. Ei tuule täällä. Ville, sitten seuraava etappi. No niin, Thunderbirdi vielä. Tekikö söppänä? Ei oo oikeesti kylmä. Ei palannut. Onko Ville palannut? On. Ei. Kuvaatko nää vlogia? Joo. Ootko aktiivinen venyttelijä? Yksi parhaista. Pakaravenyt. Espanja Open. Foreca Open 2023. Ja tämä myötätuuli, hei. Hetkonen! Ei ihan. Severi näytti mulle ihan uuden puolen maailmasta. TikTokissa. Nikolla on tämmönen video. Lokki syö Ranskan perunoita. Lokki, mitä vittua? Niko ei ennen näitä vissiin löytänytkään. Syö Ranskan perunoita.
Laita se yksi niistä. Ne randomit. Ranskan perunoita. Entäs ne muut? On se elämää. Joo. Kelin hyvyys. European Union tax law, they even can stop it on the borders, and you have to pay. Ne 8 ja 9 väyläkin, mitkä on mitä tässä häitit forella. Nehän on ihan vakuriväyliä. Molemmat on vakuriväyliä. Tää iso hyssä siellä ja toisessa vaan vittu. Ikivalmiita, eikä päästy yhdessä meidän taidetta. Kauniita. Tästä yhdestä kohdasta tuli mieleen äijät äsken. Videopäiväkirja. Tohon sen kiekon pitäis, jos se on kohdallaan, niin se niinku on tossa. Tää on vielä siitä. Tää malli, missä on tää väännetty sakarapäädys. Kyllä se sieltä tulee. Ne on 15 euron sisältä. Väpästään maata vastaan. Oho. Onks kiekko? Ei oo kiekkoa. Onks varma? No. Jos on sen pussi sisässä. Jos se on pussin sisällä, niin sit mun nimi on Marja. Arvostelu. En oo maistanut. Maistatko? Se on kuuma, ei voi vielä siis. Odotan hetken. Antes de terminar el colegio. Claro. Luego ya no, en verano te vi. En verano. Puhalla, niin se jähti nopeammin. Yeah, thank you everybody for supporting Ukraine. We need your help. Okay. En oo hakemassa. Ei, mut tuut kans sinne pelastajaksi, jos mä hukun tonne kuraveteen. Se muuten haisee ihan paskaa, se on jotain viemärivettä, niin se kiekko tonne. Viimeksi ne sukat oli ja kuivettiin tuolle, se taisi homeata koko paikka. Joo, myös sinne. Mut se 100 vettä kaatamaan, niin saat suihkuun pihallakin. Onhan niin hyvä. Mut 2-3 minuuttia vedessä, niin sulla on kiekot jo. Ne ei varmaan ne ei se virran mukaan voi lähteä. Sitten se vitu rakenne on semmoinen, että siinä on eka tämmönen tasainen kunnon alamäki, tulee tähän pohjalle. Siinä jää enää muutama metri pohjaa, missä on jotain... Mut kokeilisitko sä siitä niinku jalkapohjalla niitä kiekkoja vai millä vetin sä niinku... No jos yltät kädellä ilman, että menee pääveden alle, niin sit silleen, mut se luultavasti joutuu jaloilla. Sit sä voit katos kannata. Meet tälleen näin jalat ja harallaan se. Ihan helppo löytää. Pitääkö siinä ottaa kengät, että mitä paskaa siihen pohjassa oli? En mä tiedä, ei ehkä kenkiä Sieltä tarvii. tulee joku lasipullon Karjala vitu kolmosolut potkaisee tuohon Läpärit on jalkapohjaan. ainakin semmoset kengät, että ne on pitkin poikin siellä, ne vaihtoo jalasta ja sit alkaa vituttaa, kun se olisi läpärikin hukas seuraavana. Et jos sulla on jotkut semmoset kevyet kengät, niin why not? No mulla kävi juhannuksen just silleen, että mutapohja meni, jos läpärit sinne vitu metrisyvyyteen vittu pohjamutaan ja niitä pengoja vittu tunni. Harja vuoro. Ei ole kiekko.
Nuud viina tekemä. Joo, lämmin juomme viinaa. Viinaa. Joo. Viru valke. Viru valkea. Suomi. Joo. Kertoimia vastaan. Nuud viina tekemä. Tuot kai kukkus otse taskusse. Tuo. Kaikki on kertoimia vastaan. Miten nämä nukkumisjärjestelyt? Tää on aika riittävä. Pitää pyykillä tälleen, ettei tipu tonne alas. Aika turvallinen tää. Tästä on vaan 100 metriä alas asfaltille autojen sekaan. Myrkkyä pakkaseen. Onko mulla huonoja leipäkivi siinä? Tää on täydellinen leipäkivi. Otas kamera. Nyt on niinku aika lähellä. Aika lähellä. Ville! Noniin. Testissä Severin löytävä leipä. Katastrofi! Onhan tästä näitä, vaikka kuin monta. Kunnon luuttaus. Aika hyvä. Ei sukat kastunut. Jatkuu seuraavassa jaksossa. Peace. Nyt tulee. Oi. Menehän nyt siitä. Buenos dias. Mikäs se on? Niin mikäs tää oli? Power Disc 2. Innova uutuus. Täysin uusi keksintö. Aika hyvä. Hyvän ne onkin nyt keksinyt. Näyttääkö yhtään samalta? Ei. Tismalleen samalta. Joo, sama kiekko. Power Disc 2. Voimakiekko, vain voimakäsille. Väkiin maks. Ja ovella yksi laatikko. Et se on enää täältä. Joo. Noin. Chill 5. Kun nyt tässä ollaan hyvällä kameralla, niin olisi käyttökelpoista, mutta tää on niin surkea tää kamera, että tää ei voi julkaista mihinkään. Laitan tän. Ville heittää dessua, Niko heittää Vanillaa. Otin tän just Kiekko Kingiltä tänne reissuun. Tämmönen kulutuskiekko, kun täällä vähän
kuluu nää lätyt. Mihin se nyt menee? Muuten kaukana. Severi. Vähän meni oikein. Hyvä heitä tuon vitun metrin mittaisen tien. Alta kädeltetty näin. Alta kädeltetty. Kuinka hevon paskaa noin tiit. Tiit sais kyllä oikeesti laittaa vähän paremmin. Tää on aika huono. Tääkin on niinku tosi liukas, mutta yks parhaista näistä. Mä heitän tosta valkoiselta eestä. Meillä on niinku enemmän efforttia ton pönkän etsimiseen. Jep. 30. Ei aina. Joo. Äijä osaa lukea tonkiako. Severi! Kuvat on tämmönen behind the scenes materiaali, mut nyt tarvii itse kuvaa ja ottaa toinen kamera käteen. Mä kuvat tätä. Joo, pidä väärinpäin sitä. Noniin. Kuva tänne päin. Tässä on nyt maisema. Siinä on se mitä se veri. Niin. Jos mä otankin tälleen vaan. Mitä Severi? Niin, mitä? Oot silleen. Kuvat tosta ehkä. Näkyy ton. Mitä Severi? Mikä lopetus? Tää toimii. Tää nykymerian tuottaminen on ihan apinointia vaan. Kyllä. Hei, tuu sieltä. Pois tieltä tulee hyvä heitto. Vähän lykkänen, mutta Annahan mennä. Äkäisesti lähti. heitäänkö syssä ihan lavasta? Pidit hyssän midarilla. No kyllä toikin voisi laittaa. Tässä ihan huisseen. Muastaa. Tuuri on auto vastaava. Ville! Ville, mitä tänään kävi? Mä heräsin elävien kirjoihin ja sit mä en ollutkaan enää elävien kirjoissa. Ville. On. Ville jätti leikin niin sanotusti kesken. Tilanne taisi mennä silleen, että ajattelin, että on ihan hyvä vointi ja sitten radalla ei ollutkaan enää oikein virta. Joo, ite oli vointi ihan mun. Enää ei ollut. Pekka voitti.
Ei muuten varaa lentolippuihin takas kotiin. Piti voittaa. Otais tullut pitkä talvi Espanjassa. Jos sulla on meidän ovelle 30, pääseekö teille osuun? Moi. On katolla tossa. Hitto ois kyllä hienosti fiilistä. Mikä ois? Tästä vaan tuohon katolla hyppää siitä alas. Mikä huligaani sä oot? Let's go. Joo, editä silleen. Nyt edit. Meillä on tuolla kuuden hyppää. Hullu jätkä veti täältä tonne. Kivan näköinen kylläkin. Jos takapuolella on sit vyötkin, se on yksi erikseen. Tervetuloa Opel Niin ei tarvii, vaikka on vähän nippa-aikataulu, niin älä ainakaan nyt liikennekoloria aiheuta. Ei jumalauta. Meneekö toisen version jalkatila? Menee Jami vaan. Kyllä. 2 minuuttia ei oo paha. Nyt se auto vittu liikkeelle niinku. Hiki olekaan. Pojat ei huukas. Ole ollenkaan. En ymmärrä.